snappia, jotakin nopeeta. Joka tekee sen, että kun tuossa on keskikesällä, meillä on aika paljon niin liukoisia ravinteita, kun kesän on ihan syystä vapautunut sinne, niin nyt tätä Itämeren jälkeä pienennetään sillä, että kyllätään sinne tuo kerääkasvusto, se sitoo ne vapautuneet ravinteet siihen, ja myös varjostaa niitä rikkakasveja vastaan samalla. Ja sitten syksyllä myöskin estää niin kuin sitä liettymistä, niin kuin siellä on haihduttava kasvusto ja sitova juuristo, ja vielä niin kuin oikeastaan tuo kasvustokin pehmentää sen sateen vaikutusta, että se ei niin helposti liety sitä maan. Ja no sit tuo tähän kirjoitin silloin, että ei syysmuokkausta, ehkä se voisi aivan siinä viimeisillä hetkillä jopa kyntääkin, jos haluaa. Mutta kuitenkin meillä on talvea vasten, meillä on tehty avokesannointi, pyydyskasvusto. Siellä ei ole niin ylimääräisiä liukoisia ravinteita liimässä, meillä on rakennettu kohdillaan. Tästä on sitten tehty niin tutkimustoimintaa tämänkin jälkeen. Niin kuin ohra oli silloin se testikasvu, koska ohra on ollut se tyyppensä seuraavana vuonna aikaisin. Niin vaikutukset ovat olleet tosi hyvät, eli vaikka meillä on tämmöinen tosi raju ja intensiivinen ja tehokas kesantokäsittely, niin ei tule ravinnehukkaa, eikä oikeastaan niin kuin myöskin huuhtoumat on niin kuin tosi minimaaliset. Ja ainakin tässä tapauksessa myös tämä vaikutus näihin rikkakasveihin, niin me todettiin silloin, että ei ole tilastotiedettä enää tarvitse, se niin kuin näkee ihan näin paljon siinä. Mutta tässä on niin kuin ideana nyt se, että siis tässä tehtiin ihan varsinaisia torjuntatoimenpiteitä, eli se keskikesän kesanto, mutta tässäkin oikeastaan ydin on se, että se on osana viljelykiertoa. Se viljelykierron muokkaaminen sellaiseksi, että me ei päästetä mitään kasvia, siis tällaista rikkakasvia, turhaan kasvamaan. Sitten meidän oikeastaan näistä yksivuotisista, tämähän on niin kuin aivan rannoitunut, jos tähän lähdetään. Että kun lajeja on aika paljon ja se, että mikä on tärkeä, niin se on paikkakunta, maalaji ja jopa luokkokohtainen kysymys. Esimerkiksi me ollaan itse opiskellut, mutta lihannestyöllä on tullut harrastettua, niin meillä on tiettyjä lohkoja, jotka on aikaisemmasta viljelyhistoriasta, niin kuin meitä parikin vuosikymmentä aikaisemmasta historiasta syystä, niin ne on karenssissa, niille ei vielä rivi-viljelykasveja. Esimerkiksi siellä ongelmana on tämmöinen kasvu kuin kylänurmikka. Jos teillä on nurmi tai nurmiviljaviljely, niin sehän on se yksivuotinen 6 viikkoa siemenestä siemeneen pieni heinäkasvi, joka niin kaikki aukot täyttää. Se on tavallaan niin ekologisesti erittäin hyvä kasvi, mutta se on niin vihannesviljelijän painoja, siis kasvi. Ja sitten semmoisia lohkoja, jos on yksi, mikä saatiin niin vuokraviljelystä sitten itsellemme, jos on ollut se perinteinen jääpoltelua. Ja sitten kun se jääpolte tulee ja se on seuraavana kesänä ja sitten ei puhdisteta, vaan heitetään vähän typpeä niskaa ja kerätään mitä saadaan. Niin tässä on aivan, että ei siellä voi, sillä ei voi riviviljelyä tehdä, ainakaan kyllä lähimpään 20 vuotta. Ja toinen on sitten omilla pelloilla yksi vanha, se on aikanaan ollut lato, siis tässä perinteisen viljelyn aikana. Ja sitten kesällä, siis talvella siellä on aina haettu heinää siitä ladon eestä, jolloin on polettu ja saatu aikaan niin kuin talvehtimisongelma. Niin kun se reitti siihen ladolle ja takaisin, niin se on muuten aika loistava lohko, mutta niin sillä alueella ei ole sitä porkkanaa kyllä. Ja tässäkin taas voisi pohtia, että kuinka tätä voisi vaikka estää, että tilanne jossain vaiheessa ei pääse ryöstäytymään tuollaiseksi. Mutta tässä meillä, että onko tämä sanoisin, että yhden kierrolla voidaan tehdä, niin siellä on tämä monipuoliset muokkaiset kylvyajat. Okei, missä syysviljoja voi viljellä, se on hyvä. Se kevätviljan syysviljakombo on mun mielestä jo antaa hirveästi pelivaraa tässä asiassa. Ja esimerkiksi meillä sekin, että me sitten juuri perustetaan tähän vihantaseokseen, joka kylvetään viikko, no, ehkä pari viikkoa myöhemmin kuin puitava viljelijä. Meillä on 2 viikkoa enemmän aikaa kesänoin ja me saadaan tietyt rikkakasvit ja muutamalla ylimääräisellä äästyksellä saadaan häviämään. Verrattuna siihen, että meillä olisi vain niin aina sitä ohraa ja kauraa. Niin siinä on oikeastaan meillä niin viljelykerron ansiosta ihan merkittävä torjuntavaikutus. Toinen tärkeä asia on se, että meillä on niin teknisesti hyvät kasvustot. Että ajetaan niin kuin, kylvökone ajaa, niin kuin, että niin sauma on kiinni. Että
Että sen kyllä huomaa, että jos on nostanut vähän liian aikaisin tai laskenut liian myöhään sen kylvökoneen alas tai sitten joku mielenkiinto herpaantunut ja siellä on sellaisia aukkopaikkoja, niin itsellä on ukon tatar kyllä sellainen, että se muuten se pysyy aivan kiltisti sellaisena vajaan vaaksan mittaisena hentona aluskasvina, mutta sitten näissä aukkopaikoissa se kyllä vastustan korkeus kilpailee hyvin sen kauran kanssa. Että sillä tavalla musta tämä vaatii muuta tarkkuutta. Ja onko tämän juuri tuo, ne erilaiset kylvöajat ja muokkaukset liittyy tähän valoinduktio tai valoherätys, eli kun maassa on meillä se rikkipastopankki, niin kasvit ei ole älykkäitä, mutta ne ei lähde itämään, jos on siellä 15 sentissä joku pikkuinen savikan siemen, niin ei se siellä itä. Se vaan on, se on 20 vuotta ihan rauhassa. Mutta sitten kun se saa pienen valoväläyksen, niin se on ikään kuin sille niin kuin tarina, että nyt ollaan lähellä pintaa ja se niin kuin indusoi sen pitämisen. Tämä on keksitty 80-luvulla niin vakavammin tutkittu tätä valoherätystä. Jos muistatte, siihen aikaan oli juttuja näistä pimeämuokkauksista. Sitten kaverit ajaa niin kuin pressut päällä tai jollakin erikoisvaloilla yöllä kylvetään. Niin kuin luomuviljet aina niin kuin tekee näin. Mutta sillä oikeasti sillä on, niin kuin, siis siinä on perää. Että niin kuin, nämä pimeämuokkaukset niin kuin, ne toimii. Mutta sen tulee kyllä käytännön ongelmia, että sitten kun se on sillä tiiviin pressun alla, vaikka se kylvökone ja menee yksi vanhassa tukkoon, niin sitä ei kyllä ihan helpolla huomaa sieltä. Tai äkeessä tai häikkä tai tämmöistä. Että se mun mielestä käytännöllisempi tapa hyödyntää tätä valoinduktiota tai tätä valon väläyksellä herätystä on se, että me tietoisesti jossain vaiheessa herätellään niitä itämään. Ja jopa ihan sekin, että vaikka sitten, jos ajatellaan, että nyt tämä tapaus, että me kylvetään kesäkuun puolivälissä tämä meidän vihantaseos, niin ei sillä lailla, että me sitten, kun aika tulee, niin samana päivänä käydään niin kuin 2-3 kertaa äestämässä ja sitten kylvetään, vaan aika kertaa äestetään niin aikaisin kuin voidaan. Eli me herätetään sieltä osa rikkakasvia henkiin, sitten menee viikko, kaksi, seuraavan kerran kun äesperässä käydään taas pyöräyttämässä, niin sitten vaikka kolmas kerta ennen kylvyä. Mehän on faktisesti kesannoitu ja me ollaan annettu niiden heränneiden rikkakasvien itää, käyttää vararavintonsa niiden sirkkalehtien tekemiseen ja sitten taas tehdään tuhoa, eli muokataan. Että tavallaan yksi tässä muokkauksia, siinä vaiheessa kun meillä on aikaa muokata, niin levitetään sitä ajallisesti pidemmälle ajalle. Eikä tehdä niin kuin tehomielessä, että yhtenä päivänä poltetaan polttoöljyä kerralla, vaan läytetään sitä hommaa. No, ehkä tässä nyt vielä sellainen, tämä suora torjunta, se ei ollut varsinkin tämä puheenaihe, mutta siis vihannesviljelyssä, tällä viljelykierrolla ei päästä kyllä vihannesviljelyssä tarpeelliseen tulokseen, sillä pitää tehdä suoria torjuntatoimenpiteitä, liikityksiä, harauksia, pitkentöjä, viljelyjen rikka-aistuksesta, joilla on kuullut niin monenlaisia todistuksia sen hyödyllisyydestä ja hyödyttömyydestä, jopa haitallisuudesta, että siinä niin kuin te mun mielestä saatte niin itse opiskella siihen omaan systeemiin oikeusfilosofiaan. No sitten, ehkä siis kyllä tähän viljelykiertoon rikkaasti omaa, tämä on tietysti toisesta esityksestä nyt näitä viherlantus, ideoita, tuossa tuo keräjäkasviseokset kyllä. Sitten oikeaan ylänurkkaan napasin kuvan tästä, missä tällä hetkellä niin kuin, ainakin meillä on niin kuin, taloudellisestikin hemmetin hieno juttu näin lampureiden varsin, on tämä keräjäkasvi. On, no siis keräjäkasvihan se on virallisesti se, tämä ympäristökorvauksen toimenpiteen nimi. Ja, kun meillä on tietysti niitä lampaita, jotka on hirveän hyviä tarkkoja laiduntajia, niin tuo kun tuosta kuitu vilja pois, niin tuo on kyllä aivan loistava laidunta. Ja sitten se on myöskin erittäin loistava rikkakasvien torjuntamahdollisuus. Normaalistihan siis puinnin jälkeen, jos meillä on viljakasvusta ja puidaan, niin siinä ei ole mitään aluskasveja eikä perusteta nurmea, niin sehän on niin kuin täydellistä juolavehnän viljelyä. Ja tästä siis on historia, kun olen näitä ympejä tehnyt ja kaupannut, niin tämä on varmaan 20 vuotta sitten aikana, jolloin 100 hehtaaria oli tosi iso tila, viljelijä itäiseltä Uudeltamaalta soitti. Ja
Sitten se tilasi jonkun ympypaketin ja sitten alkoi, halusi kertoa omista systeemeistä. Hän oli siis siemenviljelijä, viljaa. Ja häntä oli ruvennut kiusaamaan, kun varsinkin aikaisia ohria viljelyssä, niin pelto on aivan jouten, ison osan kessää. Ja monesti siellä saadaan elokuun alkupuolella puida se ohra pois. Jos kasvukautta olisi 2 kuukautta jäljellä, sille ei tapahdu mitään. Häntä rupesi kiusaamaan, vaan hän kylvesti pieniä määriä raiheinää viljan mukana, joka hän opetteli vielä, että sen sekoitti siihen niin kuin viljan siemenen joukkoon ja kylvi samoista vantaista, niin silloin se ei kilpaile sen viljan kanssa, koska se tulee takamatkalta ja vielä sinne rivissä kilpailu on kova. Mutta sitten kun viljan tuli pois, se ryöhähtää, mikä on näiden keräjäkasvien idea, ja suojaa maata ja sitä ravinnehuuttoumia. Ja sitten, kun ei taaskaan sen pian tai jouten kasvaa tuomassa, niin se jostain hommassa kesälampaita, ja niitä laimusi siinä. Ja homma oli lopuksi päätynyt siihen, että hän oli 70 uutta sitten. Ja kevätkaritsointi, ja hän niin kuin nämä terraskaritsat kasvatti näillä raiheimillä, mitkä oli sitten puinnin jälkeen siellä meillä. No, tämä on ihan muuten hyvä legenda, mutta sittenhän se, siis se, oikeastaan se isoin bonus tuli siitä, että niillä lohkoilla, millä hän pääsi laimusta tekemään, niin hän oli lopettanut rongrupin käytön kokonaan. Ei tarvitse. Koska tässä edelleen, niin sitten sen loppukesän ne laimittomat lampaat, kun ne ei päästä sitä juolavehnää vahvistumaan, vaan se koko ajan pumppaa juurakosta vain niitä uusia lehtiä, niin juolavehnän torjunta on. Ja mun mielestä tämäkin liittyy edelleen viljelykiertoon, että varsinkin kellä on mahdollisuuksia tämmöisiin laimittomiin juttuihin, niin esimerkiksi niin lopetettavat nurmethan, mun mielestä kannattaisi lopettaa niin tosi raakaan laimitukseen. Niin, en tiedä, onko se sama tehokkuus sitten näiden niin tavanomaisten kemikaalikäsittelyllä, mutta kyllä sillä vaan on kurittaa sitä monivuotista rikkakasvustoa. Se on sitä aika paljon helpottaa olla. Eikä taas tämmöisen viljelykiertokuvioita ja ennen kaikkea mikä minusta on se perusoppio, koska jostain tuli, että jostain koko viljelykiertoa pitää ajatella, että me ei missään vaiheessa viljelykiertoa päästä näitä rikkakasveja kasvamaan vapaasti. Minusta esimerkiksi niin kuin nämä tämmöiset termit, mitä nyt hallinto on lanseerannut, niin kuin sänkikesanto, niin minusta se on kesanto-sanan väärinkäyttö.